eteenpäin muuten kuin työntää. Niin, että tavallaan kun se sidennäköisesti. Sanaa, mutta silti niitä vaan, että haluaa kertoa, miltä se näyttää, jos siellä löytyy jokin siinä. Toi on paha toi noin sateenkaari. Mitä ihme siinä on? Mitenkö ne mahtaa nähdä sen jotenkin hassuna? Nyt meni. Oh, mikä tuossa on tuossa? Siinä on joku verke. Vaikka se nyt on, ei se ole miten korkea eikä. Jos mä itse, niin mä kyllä pelkästään tuota muuria niin hypätän. Ja ne kolahtaa jalkaan, niin sattuu. Nyt se pääsee pelleilemään. Kumpi väsyy? Moni vai ratsastaja? Varmaan molemmat. Uudestaan se punainen. Bokseri ja siitä jatkat muurille. Hyvä. Kuka riittää? Kato nyt mitä toi saa tuolla hepuneessa yksi pois. Hän halusi mennä jo. Onko se jotain kävelee sen kanssa tuolla reunassa, että se täytyy sitä reunaa?